No niin, morjesta. Me ollaan tässä tänään menossa tuohon Kustavelundiin. Siellähän järjestetään useamman kerran vuodessa niin tämmöistä Sportscar Breakfast Clubia, joka on siis tommonen vaan ihan tapaaminen ja sit siellä on hyvää aamiaista tarjolla. Ja me mennään sinne vähän kattelemaan, että mä oon ollut jo kerran tänä vuonna ja tässä tulee vähän materiaalia myöskin siitä kauden ensimmäisestä. Ja tää on nyt kauden viimeinen tapahtuma, mihin me ollaan nyt menossa. Lähdetään vähän katsoa sitä, että minkä näköisiä urheiluautoja. Siellähän on erittäin hyvä kattaus. Varmaan paras kattaus missään niin urheiluautoja. Se, että mitä siellä on tänään paikalla, niin vaikea sanoa. Sehän nyt on selvää, että Porsche siellä on aina muutamia edullisemman pään, mutta sitten siellä on myöskin hyvin kalliita urheiluautoja joukossa. Niin käydään vähän katsoa ja minkälaista siellä on ja vähän kuunnellaan niiden ääniäkin siinä, kun ne lähtee. Että suosittelen kyllä käymään, jos on vähänkään autoista kiinnostunut, niin siinä Kustavelundissa, Tuusulassa siis, niin se on joku 4-5 kertaa vuodessa järjestetään ja se on oikein kiva tapahtuma. Sää paranee tässä nyt koko aika. Siellä on vähän märkää, joten tääkään nyt ei ihan puhtaana pysynyt, mutta eiköhän ne ota mut sisään, vaikka tää ihan absoluuttisen puhdas ei olekaan. Itseäni toki häiritsee se asia, mutta sen kanssa pitää vaan elää. Säät on säitä. Lähdetään katsomaan. Ja koska on kesä, niin ikkuna auki. Sehän potkas. Kesä- ja mutkatiet. Onko mitään parempaa? Ei. Nyt me aletaan saapua tänne tapahtuman paikalle. Mä en tiedä kuuleeko tästä mun äänestä mitään, koska mulla on ikkuna auki ja auto on aika äänekäs, mutta tullaan kuitenkin tänne Tuusulaan. Katsotaan mitä täällä on tänään. No niin. Sitten ollaan parkissa. Mennään kattoo mitä löytyy. Eli aamiaisiahan saa nauttia tässä Kustavelundin hotellissa. Siellä on erittäin hyvä aamiainen. Tää on Tuusulanjärven rannalla tää paikka. Eli tämähän on sinänsä itsessään jo todella hieno paikka. Täällähän on kaikkia muitakin aktiviteetteja, että täällä kyllä kannattaa sinänsä käydä. Siinä näkee hyvin, että Fefet on Mazda MX-5 vieressä. Siinä on 458 ja 12 silindri. Mutta Mazda MX-5 on kyllä
urheiluauto siinä mielessä, kun urheiluauton pitää olla. Ja lisää saapuu. Harvinainen alppinen Suomessa. Näitä on 2 tai 3 Suomessa. Ja tietenkin 4C. Tää on näköjään Eestin kilvis. McLaren ja sitten on yksi Fefe taas. Porscheja on tosi paljon. Niitä on aina. Hienot jarrut. Siinä on 599 GT. GT on todella harvinainen. Voitte käydä katsoa sen hintaa netistä. Voi yllättää. Se ei ole mikään tavis 599. Ikinä arvaisi mikä toi on rekkarista. Olisiko SL63 AMG? Mut siinä on mielenkiintoinen. ...240 tai 260 Zeta. En tarkkaan osaa sanoa, mutta on ihan minttikuntoinen. Sopivasti modernisoitu. Siinä on hyvä kuntoinen kyllä. R32. Myös silleen sopivasti refressattu tähän päivään. Näitä ei näe enää hirveästi. Eli Honda del Soli, eli niin sanottu CRX:n jatkaja 90-luvulta. Nämä nyt on etuvetosia, että se vähän syö sen urheiluautomaisuutta, mutta 2-paikkainen. Katto aukeaa sähköisesti tai manuaalisesti riippuen kumpi malli tää on. Sähköinen on aika silleen monimutkainen ja vikaherkkä systeemi, mutta siinä on muuten veikeä systeemi. Kannattaa katsoa jostain YouTubesta, että miten se sähköinen aukeaa. Vähän erikoinen systeemi, mitä harvemmin näkee. Luxury Car Collection on tuonut Lamborghini Revuelton. Harvinaisempi. Aika uusi malli. Hieno värikin. Mä oon vähän semmoinen omissa Sähköautolle puolelle löytyy Gran Turismon Folgore. Lausun varmaan se ihan väärin, mutta tämähän on puhdas sähköauto. Tästähän on bensaversiokin olemassa kyllä. Mutta se on sitten ihan vain Gran Turismo eikä Folgore lisänimitystä. Jenkkien ystäville
Täällä on C7 ainakin. Mä tunnen näitä jenkkejä vähän huonosti, mutta tämähän on taas, onko tää C2, 3 tämä. No sit tietenkin Dodge Viperi, sehän on SRT 10, niin siinä on hieno auto. Onko toi nyt C5? C6, nää saattaa mennä ihan päin helvettiin, et ei kannata kommentoida siitä. C7. Lotus 7. On käsittämättömän pieniä autoja. Nämä on kyllä todella ripeitä, koska näähän ei paina montaa 100 kiloa nämä vehkeet. Tosi kivoja ratavehkeitä. On muuten puhas. On joo. Siinä on sitten Gran Turismon Cabrio. Ilman sähköjä. Ja noilla spekseillä oleva GT3 RS 991. No joo, hanskat oikeaoppisesti. Vihreät kaaret. Tosi hieno valinta. Speksit on kaikki kaikessa. 9FF 997. Jos siinä on 9FFn moottorimodaukset, mitkä todennäköisesti on, se on turbomalli alun perin, mistä 9FF on tehnyt, niin se on harvinainen. Ja nopea. Hienolla tyylillä laitettu GTR. Mä pidän just tällaisesta OEM Plusasta, missä auto on aika lailla vakio, mutta ulkoisesti, mutta pikkasen paranneltu juuri sopivasti. Ja osat istuu, mitkä siihen laitetaan niin, että ne näyttää lähestulkoon OEM:ltä. Hieno. Aston Martin on edistyttänyt. DP9. DP7. Sitten on vanhempi. Olisikohan siinä Wanglish? GP11. Che le strade non si fa in cui io manco parlei, quindi Via Hamburgo e Irving Nord. Allora Vantage. Ja vanhempi. Myös Vantage. Uudempi Vantage.
DP11. Ja Vanquish. Harvoin näkee näin monta Aston Martinia samassa paikkaa.
Tässä vielä katsaus tulevaisuuteen. Hiljaista menoa. Kyljelleen kaadettuja jääkaappeja likaisena. Semmosia autoja oli Kustavelundissa. Ja täytyy sanoa, että tuolla on aina kyllä niinkin spesiaaleja autoja, että on vaikea tunnistaa niistä tavallisista versioista ja malleista. Mutta siis kun tarkkaa katsoo, niin siellä on ihan äärimmäisiä harvinaisuuksia joukossa. Ne näyttää ehkä samalta, mutta niissä on ihan eri hintalappu ja niissä on ihan eri sisältö. Ja tietäjät tietää. Täällä kannattaa kyllä käydä ihan katsoa paikalla, koska ne on niin eri asia se, että katsoo näitä videolta, kun katsoo paikan päällä. Ne autot näyttää aivan erilaiselta. Niiden mittasuhteet ei oikein näillä videoilla välity. Ja sitten on tietenkin nuo äänet, niin kun sä tunnet oikein, kun se paine, mikä siitä moottorista lähtee, niin se tuntuu rintakehässä asti, niin silloin tietää elämänsä. Ja ei muuta. Palataan seuraavalla videolla ja sitten taas jotain muuta ja lähdetään ajaa tästä kotiin.